Terve! Kiinnostaako painonnosto lajina? Olen painonnostovalmentaja Jari Kenttämaa. Olen vetänyt punttikoulua jo useamman vuoden ja yrittäjänä olen toiminut jo 6 vuotta. Oma harrastetausta on noin 20 vuoden mittainen ja kilpailukokemusta olen hankkinut Pohjoismaiden mestaruuskisoissa parhaimmillani, joten siinäpä on lyhyesti sitä omaa taustaa tähän painonnostoon. Ja lähdetään siitä liikkeelle, että biomekaniikka vaikuttaa siellä painonnostajan taustalla aika vahvasti. Ja karkeasti ajatellen se tarkoittaa kehon mittasuhteita ja sitä fysiologiaa, joka on aika lailla yksilöllinen siellä taustalla. Ja jätetään tämä biomekaniikka tuonne taustalle muhimaan hetkeksi ja siirrytään tänne lämmittelyn puolelle. Painonnostajan lämmittely on tietysti aika tärkeässä asemassa. Ensimmäisenä korostuu lajiaktivointi. Ja lajiaktivoinnilla tarkoitan sitä, että lähdetään aktivoimaan ne tukilihakset ja apulihakset, jotka roolittaa siellä lajitreeneissä tarvittavien suurten lihasten toimintaa. Eli ne auttaa siellä sitten sitä kokonaisuutta. Ja kun lajiaktivointi on saatettu päätökseen, voimme siirtyä keppijumppaan. Keppijumppa on vielä semmoinen avaava ja aika lailla semmoinen dynaaminen ja lämmittelyyn tähtäävä. Voi siirtyä jo hieman sinne lajitekniikkaan, mutta keskitytään vielä kuitenkin siihen lämmittelyyn tuossa vaiheessa. Ja sitten tulee se tärkein painonnoston tukipilari, nimittäin tankojumppa, tempaus ja työntö tankojumppa. Ja tätä ei voi kyllin korostaa, sillä tankojumpan avulla me rakennetaan sitä peruskuntoa, perustekniikkaa ja lajiymmärrys paranee aina tankojumpan merkeissä. Ja painonnostossahan voi myös kilpailla, niin sitä paremmin meillä tulee sitä ymmärrystä myös kilpailuihin nähden, mitä paremmin meillä tämä tankojumppa alkaa sujumaan. Ja tietysti tässä roolittaa se tavoite. Ja hyvä perustekniikka on aina kunnioitettava tavoite, kun ajatellaan painonnostoa lajina. Sitten kun tankojumppa on saatettu päätökseen, siirrytään lajitreeniin 4. vaiheessa. Ja lajitreeni on aika tärkeä ja siinä myös korostuu se tavoite. Ja pääasiassa siinä voisi olla 3 tai 4 liikettä mukana ja niistä ehkä 2 semmoisessa paremmassa keskiössä, jossa korostuu sitten se voimaharjoittelu vähän isommilla raudoilla esimerkiksi. Tietysti kaiken tämän taustalla dominoi se, että mikä on se kokemus, lajikokemus, ymmärrys ja osaaminen tässä vaiheessa. Ja sitten 5. kohdassa tulee mukaan jäähyttely. Ja näitä kaikkia tekijöitä käydään läpi siellä aina valmennuskerroilla seikkaperäisemmin. Ja sitten kun ollaan saatu kroppa lämpimäksi, niin sittenhän meillä korostuu siellä se lajitreeneissä se tietyt voimantuotto-ominaisuudet. Eli silloin nousee tämä reisilihaksen alue näin karkeasti, keskivartalon tuki, vatsa, alaselkä, rintakehä ja hartialihasten tuki, näin karkeasti ajatellen. Ja myös pään asento roolittaa siellä jonkin verran siellä taustalla. On tärkeää huomioida se, että mihin se katse tulee kiinnittää aina tietyissä nostojen vaiheissa. Ja sitten kun aletaan pilkkomaan sitä nostotekniikkaa, niin siinähän tulee aina mennä mahdollisimman lähellä sitä kehon aluetta. Tangon tulisi mennä aina mahdollisimman lähellä. Näin lyhyesti. Ja kerrataan vähän tätä lämmittelyä. Lajiaktivointi korostuu ensimmäisessä vaiheessa. Aktivoidaan ne tukilihakset, apulihakset, jotka dominoi sitten isojen lihasten toimintakuntoa näin karkeasti ajatellen tai tukee niiden toimintaa. Toisessa vaiheessa on keppijumppa, se on vielä lämmittävämpi, avaava, semmoinen dynaaminen harjoittelu. Voi siirtyä jo vähän lajinomaiseen tekemiseen. Ja 3. vaiheessa tulee mukaan tankojumppa, se on se tärkein tukipilari, rakentaa pohjakuntoa ja perustekniikkaa ja ymmärrystä painonnostoon liittyen. Ja sitten 4. vaiheessa korostuu lajitreeni ja siellä keskiössä taas sen tavoitteen mukainen tekijä. Onko se vaikka joku voimantuotto-ominaisuus tietyssä vaiheessa tai onko se perusvoiman tai kunnon kasvattaminen tai sitten se voi olla joku kilpailutilanteen kertaus esimerkiksi. Ja lopussa sitten jäähyttely. Ja näitä kaikkia tekijöitä käydään läpi siellä valmennuskerroilla, joten otathan rohkeasti yhteyttä, jos tulee jotain kysyttävää mieleen.
Ja lisätietoja laitan muuten tähän videokuvaustekstiin alle, ylle tai sivulle, riippuen siitä missä kanavassa tätä seuraat, niin katoan sieltä lisätietoja. Ja muuten toimin urheiluhierojan tehtävissä, teen urheiluvalmennuksia, kuntosaliohjauksia ja jonkun verran käyn myös tuolla lenkkipoluilla vähän ohjeistamassa lämpäreinä ja muuta tämmöistä, niin aina voi ottaa yhteyttä myös niissä asioissa. Tsemppiä sun harjoitteluun ja toivon, että tästä sait nyt oikeasti eväitä siihen arkeen ja juhlaankin kenties. Ryhtihän on tärkeä asia myös juhlissa. Näin lyhyesti loppukevennyksen. Tsemppiä sun treeneihin ja palataan asiaan. Moikka!